ootte varmaan silleen, että miksi mä en ole niinku tehnyt nyt videoita tällä lähiaikoihin. Mutta joku päivä tulee uusi video. Joku päivä. Mä lupaan. Jos tällä viikolla on lämmintä, tällä viikolla voi tulla jotain videoita. Vaikka huomenna niinku semmonen video, missä mä esittelen kaikki mun kepparit, koska sekin voisi olla aika kiva, mutta mä oon nyt menossa mammalle joo, siis täällä on pakkasta. Sen takia mä en oo tehnyt niinku pitkä aika videoita. Kylmä, niin jos mun tulee kuuma, niin mä voin ottaa pois, koska mun tulee kylmä. Mutta mulla on siis läpärit, vaan tämmöset ja sit tämmönen mustat auki ja sitten toi auki toi ja täällä on ihan hiton kylmä. Siis niinku täällä on pakkasta tyyliin. Ja nää läpäreillä on kiva kulkea täällä pakkasessa. Mulla ei kyllä jäädä varpaat, että se on ihan kiva, mutta joo, ne voi varmaan tulla jotain jäppiäisten esittelyä tai jotain videoita. Mun laittakaa kommentteihin mitä te haluatte. Mä en kerro mun ikää, enkä näytä mun naamaa. Niin. Ei, niistä ei saa mitään. Mutta moikka!